Huomenta vaan kaikille. Meikän on laittanut tässä kaikki lataukseen. Nyt tuossa on laitteet latauksessa, kännykät ja kaikki kamerat latauksessa, niin äkkiä teen tästä tämmösen nopeen sitten videon tästä kännykästä. Kun kännykäkin latautuu, niin tällä yhdellä kännykällä nopeasti. Ja lähden tästä ihan justiin ulkoileen. Oikein mukavaa lauantaita kaikille tästä nopeasti. Ja joo, joku tuossa justiin laittoi viestiä, missä aamuvideo viipyy. En oo kuvannut, nyt vasta kuvaan aamuvideo. Ja kyllä on ollut tänään semmoset istunnat tänään ollut, että ei voi muuta sanoa kuin huhu, mitkä istunnat on ollut tänään. Kahvit on juotu, kyllä pieni aamuvideo on tullut jo, Pieni lyhyt video, missä mä join ton. Tein lyhyen videon, missä juotiin vitamiini, juotiin naamariin, niin siitä on video tullut. Lyhyt video tullut. Mut joo, nyt tästä meikäläinen lähtee tästä ihan justiin ulkoileen ja katsellaan taas, tuleeko minkälaista videoa. Ei muuta kuin oikein mukavaa lauantaita kaikille ja katsotaan, että kamerat kaikissa laitteissa on virtaa, niin lähdetään ihan justiin ulkoileen. Näihin kuvia tunneli, mitä ne lyhyt nopea video. Kahvit mä oon juonut justiin, että tässä ei nyt niin kauheasti kahvia enää juoda. Että aamukahvit mä oon juonut justiin, että aamukahvit nyt on juonut, niin mä hyppään tässä vähän lisää. Että sitten on varmasti, että olen kyllä aamukahvit olen jo juoneet. Juonut jo. Mut joo, ei mitään muuta kuin nyt lähdetään ihan justiin ulkoileen. Se on kohta 11:30 kohta, niin nyt ulkoileen ja liikkumaan. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Tämmöistä tällä kertaa. Ei tässä mitään sen ihmeempää meikäläisellä, että nyt lähdetään liikkeelle ja ei juoda enempää kahvia ja sit lähdetään ulkoilemaan ja liikkumaan. Ei muuta kuin liikkukaa ja nauttikaa lauantaista näihin kuviin ja tunnelmiin.